Aika jäätävä pahojouluvuosta, ei pari aina säätämäs asioita. Kumpa säästänyt oisi muutamat raivarit, tai ois väistänyt karikoita. Kivi käänsin, en tiennyt mitä ees kaipasin, selkä vääränä lapioin. Ehkä pari join päämäärät, mä vieläkin patikoin. Mut jääpä tarinoita. Aika jäätävän hyvis, viimeiset 20 aina päästävä yli. Seuraava rauhoitu laps, hyvä, kai pakko nolla, et tääl kestää bolla. Kaikesta huolimatta suhteen jäänä täs vielä olla. Kyllähän siin taas, kai alla pari oli. Sisällä pelkkää tyhjää, vaik täynnä joka sali oli. Status on stadioni, tähän tuonut kavioni. Jos tää loppuu nyt voin sanoa, että hyvä rani oli. Aika jäätävä pahojouluvuosta, ei pari aina